No niin, moi vaan. Eli mä oon Pietiläisen täällä Keski-Suomen ELY-keskuksesta ja yksi monista töistäni on myös tämä eläinten valvonta. Eli tietysti nyt on lampaiden määrä lisääntynyt tämän EU-loppuaikoina todella merkittävästi meidänkin alueella, niin täytyy sanoa, että on tuonut hieman paineita myös meille eläinvalvojille, että meillähän pääsääntöisesti eläinvalvonta pääosan eläinvalvonnoista tekee Rauno Tammi, joka on monelle eläintenpitäjälle Keski-Suomessa ainakin tuttu mies ollut jo ennen EU-aikaa. Ja sitten mä teen Raunon kaverina ja sitten kun mä teen pääsääntöisesti meidän alkuperäisrotuvalvonnat myös niin kuin eläinten osalta, niin sen takia siellä sitten nämä lampaat monesti lankeaa minulle, koska lammastiloja on melko paljon APR-sopimuksen mukana. Niin mä ajattelin, että käydään tässä vähän tämmöistä yleistä asiaa läpi ja millä varmaan sitten ne käytännön vinkit osaa sieltä antaa. Katsotaan, miten saan tämän toimimaan. Eli lammas- ja voiherekisterihän on, rekistereihin kirjataan kaikki Suomessa pidettävät lampaat ja vuohet yksilöllisesti. Meillä on se niin sanottu yksilöllinen järjestelmä, eli että jokainen eläin on omana eläimenään, siellä ei ole ryhmäeläimiä. Ja rekisteriin tulee ilmoittaa nämä eläinten poistot, ostot, siirrot 7 päivän kuluessa tapahtumasta ja poikimiset siinä vaiheessa, kun ne merkitään. Tuolla tuonempana sitten on muutaman kalvon päässä, niin on vielä tästä poikimisesta vähän ja sen aikaista merkinnästä niin vähän lisää informaatiota. Ja minkä takia sitten on tämä lammas- ja vuohirekisteri? Niin nämä rekisterit, ne suojaa kuluttajien ja eläinten terveyttä sekä tekee tämän elintarvikepetosten tekemisen hankalammaksi. Ja esimerkiksi eläintaudeista, niin sen takia tarvitaan ja tarvitaan se tieto, että missä mikäkin eläin on, eli se pitopaikka ja jokaisen eläimen yksilöllinen tunnus, että jos tulee joku vaarallinen eläintauti, niin pystytään sitten mahdolliset karanteenialueet ja karenssialueet määrittämään, kun tietää, missä ne eläimet on. Ja sitten tietysti meillä valvonnan puolella ja teidän, jotka haette tukia, niin rekisterien perusteella maksetaan sitten tukia eläimistä. Ja sitten myös totta kai tilan omien tarpeisiin. Paljon lammastiloja on näissä tuotantotarkkailussa ynnä muissa ja sitä kautta myös eläinten rekisterien pito ja sitten ajankohtainen tieto on todella tarkkaa myös heidän itsensä kannalta. Että tietysti tukihallinto lähtee omista tarpeistaan ja sitten tämä tuotantotarkkailu lähtee omista tarpeistaan, että onneksi nyt viime vuosina on pikkusen ne rekisterit kohdanneet tämän tuotostarkkailupuoli ja tämä hallinnon rekisteri. Alkuun oli lammasrekisteri, niin kuin tässä weblampaan kanssa todella suuria ongelmia, kun tilat käytti weblammasta ja me sitten taas viranomaisena tai viranomaiset tahtoo, että se viranomaisrekisteri on kunnossa, niin kuin lainsäädännössäkin se määritellään, niin meille ei riittänyt, että weblammas on ok, että ne piti olla sitten siellä viranomaisrekisterissä kansakunnossa. Että te varmaan käytännön toimijoina muistatte ne ongelmatilanteet etenkin valvonnassa, että kun te olette weblampaan kautta ilmoittanut tietoja erärekisteriin, niin ne eivät sitten ollutkaan päivittynyt siellä ja kuolleet heräs henki ja pässikin karitsoi ja jotain muuta vastaavaa. Saanko tähän kommentin? Totta kai, totta kai. Joo, näin ProAgrian edustajana, niin voin vähän vielä sitä taustaa kertoa, että se on tämä rajapinta, jonka vuoksi niin kuin on ollut näitä ongelmia, että siellä niin kuin, että ne pitää aina, mun omassa esityksessäkin se tulee, mutta että just, että monet ei tuottajat ole ymmärtänyt sitä, että jos siellä on joku virhe, niin ne pitää ilmoittaa molempiin rekistereihin, molempiin tietokantoihin korjata. Koska sitten jos on toiseen korjattu ja toiseen ei, niin sitten se menee niin kuin sekaisin. Ja sitten siellä on ollut niin kuin semmoinen niin kuin sekakäyttö, että käyttää niin kuin vuorotellen molempia, niin se myös sotkee. Että on niin kuin parempi käyttää koko ajan sitä samaa.
totta kai niin kuin verrata niitä toisiinsa ja tarkistaa, että onko ne niin kuin samat eläimet ja samat lukumäärät, mutta semmoinen, että jos käyttää vuorotellen vähän sikin sokin, niin sekin on aiheuttanut myös sitä, että niin silloin sellaisilla tiloilla on enemmän tullut näitä ongelmia. Joo, se on tosi, tosi kurjaa viljelijöiden tai käyttäjien kannalta, ja kyllä me ollaan kyllä yritetty niin kuin tavallaan painetta niin kuin, että viljelijät loisi sitä painetta just nimenomaan tälle web-lampaalle sen takia, koska sehän on maksullinen viljelijälle, että kyllä sen täytyy niin kuin olla toiminnoltaan semmoinen, että se pitää pystyä luottamaan, että ne tietyt tiedot siirtyy. Ja etenkin se, että tilalla saattaa tiedot olla web-lampassa ihan ok, mutta jos ne on viranomaisrekisterissä väärin, niin valvonnassa käy huonosti. Se on todella kurjaa niin meidän tarkastajien kannalta ja etenkin tilan kannalta, joka tila menettää siinä näitä euroja. Mä vielä haluan siihen sanoa, toivottavasti nyt se rajapinta siihen nautarekisteriin on tehty hyvin. Koska noudoillahan tulee nyt tämä sama vastaan sitten. Kyllä, kyllä. Ja sitten itsessään, jos ajatellaan lampaiden ja vuohien merkintää ja rekisteröintiä, niin siihen liittyy 4 vaihetta, jos aloittaa niin uutena toimijana. Eli ekana täytyy ilmoittaa eläinten pitopaikka sinne eläintenpitäjärekisteriin. Ja pitopaikkahan luodaan kunnassa, mutta siinä on toi, mulla on se kalvo, seuraava kalvo. Ja sitten täytyy ilmoittaa se aikomus pitää niitä eläimiä, eli täytyy tehdä tietyt tiedot sinne eläintenpitäjärekisteriin. Sitten tämä on se yksilöllinen eläinten merkintä ja sitten tietenkin se yksi tärkeä asia, että ilmoitetaan ne eläinten tapahtumatiedot sinne lammas- ja vuohirekisteriin. Ja korjataan, jos sinne tulee virheellisiä tietoja, niin korjataan niitä. Ja tuo eläinten pitopaikka on tietysti se, että okei, jos teillä on ennestään pitopaikkatunnus, niin silloinhan teidän ei tarvitse perustaa sitä pitopaikkaa. Tuolla Ruokaviraston nettisivulla on ohjeistusta siitä pitopaikkojen yhdistämisestä ja uusien pitopaikkojen luomisesta ja muusta, että tämä pitopaikkojen käsittelyhän tällä hetkellä niin se toimii kuntien kautta tai YTA-alueiden kautta, koska tuo meidän eläintenpitäjärekisteri ei ole, se nettiversio lähtenyt oikein toimimaan niin kuin oli ajatus. Eli eläintenpitäjä ilmoittaa sen omistuksessaan tai hallinnassaan olevan pitopaikan paikkatietoinen, mitä eläinlajia siellä pidetään ja tuotantomuoto, että mihinkä tarkoitukseen niitä eläimiä pidetään. Ja sitä kautta muodostetaan se eläintenpitopaikka. Ja lomake on semmoinen kuin ilmoitus pitopaikasta. Siellä on vielä ollut vähän eri niminenkin, että ilmoitus eläintenpitopaikasta, mutta kaikki mitä löytyy lomakkeista tuolta Ruokaviraston sivulta, vaikka ne olisi vähän vanhempiakin ja nimi muuttunut tässä murrosvaiheessa, niin ne on kyllä käyttökelpoisia. Että kunta tekee sen rekisteröinnin ja sitä kautta eläimen omistaja tai haltija saa sen pitopaikkatunnuksen, jota käytetään silloin, kun ilmoitetaan eläinten ostoja ja myyntiä ja sitten siirtoja eri pitopaikkojen välillä. Tästähän monesti on kyselyjä siitä, että pitääkö esimerkiksi eri laidun lohkot ilmoittaa omina pitopaikkoinaan. Taas lähdetään pitopaikka-ajattelussa siitä, että me tiedetään, missä eläimet milloinkin on. Jos on tilakeskus, jossa on tuotantorakennus ja siinä ympärillä laidunalat ja kaikki ne on teidän hallinnassa, ne menee pääsääntöisesti yhdellä pitopaikkatunnuksella, koska ne on siinä tilakeskuksessa. Mutta sitten jos sulla on esimerkiksi 2-3 kilometrin päässä, 5 kilometrin päässä laidun, metsälaidun, jonne sä veet vuohia tai lampaita ja siinä ympärillä on muiden tai välissä oman maan ja sen metsälaitumen välissä on jonkun muun ihmisen maata tai aluetta, niin silloin siitä metsälaitumista muodostetaan oma pitopaikka. Tämä on se, niin kuin se periaatteellinen lähtökohta. Mutta jos ne on siinä teidän lampolan ympärillä tai kuttulan ympärillä ne laitumet, niin niitä ei tarvitse erikseen omana pitopaikkanaan ilmoittaa.
Ja tuossa on malli siitä lomakkeesta. Eli siihen tulee ihan niin kuin viljelijän tiedot, eläintenpitäjän tiedot, sitten pitopaikan tiedot ja että onko se maa-alue tai rakennus. Ja sitten kartta, että se osataan ne koordinaatit laittaa siellä kunnassa siihen karttaan, että missä se pitopaikka sijaitsee. Ja sitten sinne kirjataan myös eläinlajit. Ja samassa pitopaikassahan esimerkiksi siinä tilakeskuksiin, sinähän tähän samalla voi ilmoittaa, jos teillä on lampaita, teillä on kesäkanoja, kesäpossu, nautoja, hevosia, niin ne voi kaikki ilmoittaa sitten siihen samaan pitopaikkatunnuksen alle. Kanalasta kysytään vielä sitä olosuhdetyyppiä, koska siellä on sitten se leimaustunnus määräytyy sen perusteella. Ja sitten yleensä tämä pitopaikka, samoin kuin tämä eläintenpitäjän rekisteri ilmoittautuminen, niin tehdään samalla kertaa siellä kunnassa. Eli sitten kun rekisteröidytään eläimen pitäjäksi, jos on yksi tai useampi lammas tai vuohi, niin se on rekisteröidyttävä. Ja myös niin kuin nämä kesäkanat, kesälampaat, monet antaa tai myy kesälampaita jonnekin tilalle lasten lemmikiksi tai muuten, niin silloin täytyy olla myös se lampaan pitäjärekisteriin ilmoittautunut se vastaanottaja. Eikä rekisteröityminen tehdään siellä oman kunnan maaseutuelinkeinoviranomaiselle lomakkeella, taikka tuossa on kato kauniisti vielä laittanut tuon EPR:n nettiosoitteen, mutta sehän ei toimi. Eli kunta hoitaa tämän. Että kunnan kautta se onnistuu kaikista parhaiten ja saatte ne tiedot ajankohtaisesti. Rekisteröidyttäessä on ilmoitettava henkilötiedot, ja tämähän voi olla toimija myös henkilö- tai Y-tunnuksella. Tietysti jos teillä on esimerkiksi lypsykarjatila ja sitten te otatte sinne muutaman kesälampaan, niin ne kesälampaat, jotka ei ole varsinaisia tuotantoeläimiä, niin ne voi olla henkilötunnuksen alla. Eli tahtoo sanoa sitä, että jos tilalle tehdään valvonta ja niiltä teidän kesälampailta puuttuu merkki tai on merkinnässä puutteita tai rekisteröinnissä, niin ne ei aiheuta sinne tuotantoeläinpuolelle sitten seuraamuksia. Eli ne katsotaan silloin harraste-eläimiksi. Ja rekisteröidyttäessä on myös ilmoitettava nämä eläinten pitopaikat, tuotantomuoto ja rekisteröinnin syy. Eli jos aloitetaan tuotanto, sen voi myös tällä rekisterissä keskeyttää. Esimerkiksi just, että jos syksyllä sitten luopuu esimerkiksi niistä lampaista taikka possuista, niin sen voi keskeyttää ja sitten taas aloittaa seuraavana keväänä uudestaan, jos on se eläimenpito jatkuu. Ja sinne tulee aloittamis- kautta lopettamispäivämäärä sen mukaan, minkälaista rekisteröinnistä on kyse. Ja tuossa on malli siitä lomakkeesta kanssa, että tämä on ilmoitus eläintenpitotoiminnasta. Ja yleensä kunnassa joku henkilö on vastuutettu näitä hoitamaan, että sieltä saa tiedot kyllä ihan sujuvasti. Ja nyt kun on korona-aika, niin nämä rekisteröinnit on tietysti hankalia, koska siellä ei fyysisesti voi käydä, taikka kunnassa ei ole henkilökuntaa, jonka kanssa voisi asiaa hoitaa, niin tämä hoituu myös sähköpostilla, eli sähköisesti allekirjoitetut lomakkeet skannata kuntaan ja sitä kautta asiat hoituu kyllä. Ja tuossa on vielä just, että rekisterin ilmoituskanavina on tämä verkossa toimiva sovellus, joka ei toimi. Sitten on tämä puhelinasiakaspalvelu, eli voit soittamalla hoitaa asian. Lomakkeet voidaan palauttaa postitse tai sähköpostilla ja kuntien maaseutuelinkeinoviranomaisille. Faksillakin saa laittaa, mutta se on musta jo niin ehkä vanha-aikaista, että se skannaus on ehkä modernimmin muoto laittaa niitä asiakirjoja tuonne kuntaan. Ja tuo puhelinasiakaspalvelu menee sinne eläintenpitäjärekisteriin, että se on tuolla Helsingin päässä, mutta nämä muuten tämän käytännön toiminnan hoitaan kyllä täällä kunnassa. Ja sitten kun siellä on näistä yksilöllisistä eläintenmerkinnästä, eli jokainen tuo heinäkuun 2005 jälkeen syntynyt lammas ja vuohi on merkittävä kahdella Evira
hyväksymällä korvamerkillä. Ja täytyy sanoa, että noita 2005 eläimiä, ne alkaa olla jo melko harvassa, koska ne on kuitenkin jo 15-vuotiaita. Että pääsääntö on, että kaikki eläimet, pitoeläimet merkitään kahdella merkillä. Ja lampailla ja voillahan on se poikkeus verrattuna nautoihin, että merkit on kiinnitettävä viimeistään 6 kuukauden iässä, mutta aina kuitenkin ennen kuin eläintä siirretään sieltä syntymätilalta pois. Ja tuossa on vielä se, että merkitsemätöntä tai puutteellisesti merkittyä eläintä ei saa luovuttaa tai siirtää pitopaikasta. Eli tarkoittaa myös sitä syntymäpitopaikkaa, että sieltä ei saa laittaa toiseen pitopaikkaan sitä ennen kuin on merkit korvissa. Ja sitten tässä on niin sanottu 2 järjestelmää tässä merkinnässä, että eläimelle riittää 1 merkki, jos se on tarkoitettu teurastettavaksi alle vuoden ikäisenä ja se on siellä syntymätilalla siihen teurastukseen lähtöön saakka. Eli useimmiten ne on ne pässikaritsat, pikkupukit, jotka on siellä tilalla 1 merkillä. Ja sitten tietysti uhikaritsoistakin voi olla, että siinä vaiheessa kun valitaan niitä pitoeläimiä, niin siinä vaiheessa vasta napataan se toinen merkki siihen korvaan. Mutta jos se eläin lähtee tilalta vasta yli vuoden ikäisenä, niin myös niille päässeille pitää olla se 2 merkkiä. Eli silloin, kato, sulkuvi mennyt tuohon väärään kohti. Eli normaalia järjestelmää on käytettävä myös silloin, jos eläin myydään syntymätilalta eloon toiselle eläintenpitäjälle, että 2 merkillä ne eläimet lähtee siltä tilalta lukuottamatta noita alle vuotiaita teuraaksi. Ja sitten merkinnässä käytetään näitä asetuksen mukaisia ruokaviraston hyväksymiä korvamerkkimalleja. Lampaillahan on siinä mielessä melko kirjava tämä, värillisesti kirjava tämä merkkikäytäntö. Tästä nyt puuttuu nyt vielä se alumiinimerkki, joka on sangen viheliäinen luettava. En tiedä, minkä verran teillä on käytössä vielä niitä alumiinimerkkiä. Mutta riippuu tilan omasta toimintatavasta, että jotkut tilaa eri vuosina eri värisiä korvamerkkisarjoja, että se on tilan omakohtainen asia. Ja nyt on myös lampaille nämä elektroniset merkit. Että se nyt on, se on minusta pitkästi siitä kiinni, että miten se tila haluaa sen, että noi on noi sormenpaksuset, niin ne on ehkä kaikista vähiten häiritsee lammasta nuo pienet, mutta onhan ne vähän viheliäisiä luettavia sitten. Että miten tila itse haluaa, niin voi valita sitten. Ja tietysti sitten siinä vaiheessa, kun on valinnan tehnyt, niin täytyy miettiä, että jokaisia vähän taitaan käsitellä erilaisilla pihdeillä, että millä varmaan osa niistä sitten kertoo. Me vaan luetaan niitä. Ja noi on nämä, mä en tiedä näkyykö, kun mä hiirtä heilutan. Niin nämä merkit on melko hankalia lukea silloin, kun ne vähänkään likaantuu. Ja sitten on tämmöinen välikysymys, että miten toimia tilanteessa, jossa myyjä ei halua merkitä eläintä ja uutena omistajana haluan merkitä ne. Myyjä ei saa luovuttaa eläintä merkittömänä. Se on se lähtökohta. Mitäs sitten, jos otat sellaiset vuohet huostaan, joita on kaltoin kohdeltu ja se on niin kuin niille vuohille parhaaksi, että sä viet ne pois sieltä, mutta niille ei ole korvamerkkejä, mikä oli mun tapauksessa. Ja tilannut ne korvamerkit 3 viikkoa sitten ja ei ole vaan kuullut. Ei ole vieläkään tullut. Ei ole. Ja alkaa huolestuttaa. Joo. No, kyllä kannattaa melkein ruveta perään kyselemään, koska korvamerkit tulee, jos ne on, onko ne ennestään rekisteröity ne eläimet vai kyllä, sä rekisteröit ne? Joo, kyllä. Eli sä tiedät korvausmerkit.
Joo. Korvausmerkit pitäisi tulla viikossa. Ei tullut. Siellä on ollut ruuhkaa nyt, kun on tämä karitsointiaika, ja niillä on niitä tilauksia, että kyllä niissä on mennyt välillä se 3-4 viikkoakin ennen kuin ne on tullut, mutta kannattaa varmaan silti laittaa viestiä sinne siskulaan, sinne Ruotsiin, sinne stallmestarille, niin ne tietää, mikä sen tilauksen tilanne on. Ja, niin, ja se on kuitenkin tärkeintä just, että jos sulla tulee niitä, just etenkin tämmöisessä tapauksessa tulee niitä merkitsemättömiä eläimiä sun hallintaan ja sä tilaat niille uudet merkit, taikka joissakin tapauksissa, jos ei ole mitään tietoa niiden eläinten alkuperästä, niin rekisteröidään ne uutena eläiminakkojärjestelmään, että sinä olet tehnyt sen, mitä sinun kuuluu tehdä. Eli kun sä et ole sitten taas siitä, että ne ei toimita niitä ajoissa, niin että sä oot voinut aikaisemmin reagoida, kun sulle on tullut ne eläimet, niin sä oot siinä vaiheessa tehnyt sen tilauksen, ja se tavallaan siinä putsaa sun tilanteen. Joo, okei, kiitos. Että se on, että niitä, tärkeintä on just se esimerkiksi niin kuin korvausmerkeissäkin, että tilataan, vaikka näin valvonnan näkökulmasta, se on yhtä pahaa, jos ne on tilattuna siellä kammarin piironginlaatikossa ja ne ei ole korvissa. Mutta monestihan lampailla etenkin syy, minkä takia korvausmerkki ei ole korvassa, toinen korvausmerkki ei ole korvassa, niin on se, että se korva on repeytynyt. Ja se on aivan perusteltu syy, mutta joka tapauksessa korvausmerkki pitää löytyä tilalta. No siitä itse asiassa tässä just onkin tästä pudonneesta merkistä, että jos se kerran putoaa sieltä korvasta, niin sitä ei saa kiinnittää uudestaan sitä pudonnutta merkkiä, vaan tilataan sinne se korvausmerkki. Ja niitä joillakin, muutamalla lampolalla on tullut vastaan se, että sitten ollaan isketty, kun on tapahtunut niin, että ei ole tilattu sitä ensimmäisen merkin putoamisen jälkeen sitä uutta merkkiä. Sitten on puolustus se toinenkin merkki. Sitten on isketty vapaa merkki sinne ja sitten jossain ruutuvihkolla lukee että korvanumero 1009 onkin vapaa merkki 2008. Niin nämä on niitä laittomia asioita, että näitä niin kuin näin ei saa toimia. Eli niitä vapaita merkkiä ei saa käyttää korvausmerkkeinä. Se pistää koko pakan sekaisin. Puhumattakaan sitten, että korvausmerkiksi laittaa jonkun poistetun eläimen merkin. Se on yhtä, voi sanoa, että seurakunta menee kyllä sekaisin silloin. Koska kukaan ei pysy siitä. Se on eri asia tietysti, että sulla on 5-10 lammasta, mutta jos sulla on 50-100 lammasta, puhumattakaan, että niitä on 300, niin ei kukaan pysty enää todentamaan, että mikä on mikä. Ja lähtökohta on se, että eläin on rekisteröity tietyllä numerolla ja sille numerolle annetut korvamerkit roikkuu sen oikean eläimen korvassa. Ja tässä sanon sitten on, että tuo korvausmerkki, kun on saapunut tilalle, on se viivytyksestä kiinnitettävä asianomaisen eläimen korvaan. Mutta se just siinä on muutama semmoinen loivennus. Ja sitten jos on vahingoittunut tai virheellisesti kiinnitetty korvamerkki, eli se on korvamerkki, jos menee semmoiseksi, että sitä ei pysty lukemaan, eli siitä on ne numerot kulunut pois, niin silloinhan se on tilattava korvamerkki uusi, koska sitä ei pysty lukemaan. Taikka just, että jos on virheellisen eläimen merkki, niin se on otettava se virheellinen merkki sieltä pois. Ei voi olla eri pari merkit korvissa. Ja sitten just, että näitä puolikkaita merkkiä, niin ne on kanssa semmoisia, että ne on otettava pihit käteen ja poistettava ja laitettava uusi merkki tilalle. Tuolla on vielä täydennys siihen äskeiseen, että jos myyjä ei halua merkitä näitä eläimiä, niin että eikö tällaista eläintä sitten voi ostaa? No periaatteessa, tai niin kuin lähtökohta on sen, että sinä et saisi ottaa vastaan sitä merkitöntä eläintä. Mutta se on tietysti makuasia, että okei, jos myyjä ei
merkkaa sitä, se antaa sulle pihit ja merkit, ja sä merkkaat sen siinä hakiessasi, niin eihän se ole este. Mutta lähtökohta on se, että myyjä on vastuussa siitä, että eläimellä on merkit luovutushetkellä. Onko, mä haluan tähän lisäkysymyksen, että onko mitään keinoja siihen, että kun meillä kuitenkin edelleen on, vaikka tämä merkintälaki on ollut voimassa jo vaikka kuinka kauan, niin meillä on niitä eläimiä Suomessa, joilla ei ole merkkejä esimerkiksi jossain kotieläinpihoissa ja tällaisissa paikoissa, niin onko siinä niin kuin mitään viranomaiskeinoja, millä niitä, niin kuin sitä asiaa saataisiin paremmaksi? Että onko, tuleeko niin kuin mitään seuraamuksia, jos on harrastelija eikä halua merkitä eläimiä? No sehän tässä tämä on tavallaan tämä merkintä ja rekisteröinti, kun me käydään valvomassa myös just, että meille tulee ilmoitus merkittömistä eläimistä, esimerkiksi kotieläinpihalla. Niin meidän keino, mitä me pystytään tekemään sille, niin totta kai ne on hyvin vähissä, koska meidän keino yleensä antaa tästä seuraamuksia, niin on ne rahalliset seuraamukset edellytyksiä, että hän on hakenut tukea siitä, mutta nehän ei yleensä hae tukea, mutta niille asettaa sitten läänin eläinlääkäri siirtokielon, eli niitä ei saa poistaa sieltä tilalta tai sieltä pitopaikasta ennen kuin ne on asianmukaisesti merkitty, mutta nehän pystyy lopettamaan ne esimerkiksi siellä tilalla ilon merkkejä. Mutta ei meillä ole, en tiedä ainakaan, että meillä olisi lähdetty niin kuin systemaattiseen, että eläimet lopetetaan jostain kotieläinpihalta sen takia, että ne olisi merkittömiä, vaan niille asetetaan siirtokielto, että ne ei saa lähteä sieltä tilalta mihinkään ennen kuin ne on merkitty. Muistatte varmaan tämmöisen persoonan kuin Miina Äkkijyrkkä. Oli kova nautaihminen ja hän ei halunnut suomenkarjan eläimiään merkitä. Ja niitä sitten jossain vaiheessa, kun ne sieltä Helsingin Lieppeltä lähti maailmalle niitä eläimiä ja vasikoita, niin niitä sitten löytyi kotieläinpihoista merkittöminä. Niin kyllä niillekin nykyään on merkit. Että siinä mielessä, että tavallaan monesti se syy, miksi ei merkitä, niin on monella juuri se, että on esimerkiksi näitä alkuperäisrotueläimiä Suomen lammasta, Kainuun harmasta, Suomen karjaa, Itä-Suomeen kyyttöä, mitä tahansa näitä alkuperäisrotuja, että ne ei kuulu siihen alkuperäisrodulle ne korvamerkit. Mutta se on sitä elintarviketurvallisuutta ja sitä eläintautien seurantaa varten, niin se on se vaatimus, minkä takia ne on oltava. Kyllä me vaaditaan, mutta me ei taas olla semmoinen viranomainen, että me väkisin laitetaan niille merkit, koska se on sen eläimen omistajan, haltijan velvollisuus. Ja läänieläinlääkäri on se, joka sitä sitten pitkästi seuraa, etenkin näissä tapauksissa, että ne ei ole palkkioeläimiä. Ja sitten tässä on niistä repeytyneistä korvista, että pudonneiden korvamerkkien tilalle on tilattava korvausmerkit, vaikka niitä ei voisikaan enää kiinnittää se asianomaisen eläimen korviin. Ja silloin on tosi hyvä käytäntö. En tiedä, miten se siellä web-lampaassa toimii, mutta ainakin silloin paperisen tulosteiden aikana, niin oli ihan hyvä käytäntö kirjoittaa siihen eläinluetteloon, että on korvat revennyt tai syy, minkä takia sinne ei ole kiinnitetty tätä korvausmerkkiä. Monestihan se on, että se on korva repeytynyt, eli jo siinä vaiheessa, kun se merkki on pudonnut, taikka sitten on tullut joku tulehus, eli sitä, se on joillekin syönyt tavallaan sitä korvaa niin pieneksi, että se on, ei ole ollut eläimen hyvinvoinnin kannalta niin hyvä asia laittaa siihen merkkiä. Mä voin sanoa sen verran, että nimikenttään voi kirjoittaa tai sitten eläimen kommentit kenttään. Siellä meidän ohjelmassa on semmoiset. Joo, ja se on tosi hyvä toimintatapa. Ja sitten on tavallaan itsekin pysyy luvussa siinä, että kellä on merkkipuute jo tiossa ja keltä se on sitten puonut just nytten. Että se on ihan hyvä.
Ja sitten tietysti nämä ilmoitusajat tänne rekisteriin, eli se, että 7. päivänä on viimeistään tehtävä ne ilmoitukset. Ja poikkeuksena on tämä yksilön syntymäilmoitus, joka tehdään sieltä emän poikimisilmoituksen kautta. Ja täällä sanotaan, että eläin on rekisteröity viimeistään 6 kuukauden iässä. Vuorokaudet on laskettu noin tarkkaan. Mutta jos se eläin siirretään ennen tuota ikää, niin se on rekisteröitävä ja merkittävä ennen siirtoa. Tämä on muistettava sitten vuoden vaihteessa, jos lampaat syntyy tai karitsat syntyy silloin likellä vuoden vaihdetta, tai ennen sanotaan, että syksypuolen karitsat jo, että se, joka hakee palkkiota, niin siellä kun on se karitsoimisvaatimus, niin sen karitsointien laskentaa varten ne eläimet on rekisteröityvä, eli ne karitsat on rekisteröityvä, muistankaan mä nyt väärin ulkoa, niin oliko helmikuun, millä varmaan muistaa, muistatko? Eikä se ole tammikuun loppuun mennyt. Tammikuun, mä muistin, että oliko se helmikuun alkuun vai tammikuun. Mä en ole ihan varma, nyt varmasti. Joo, kun mun mielestä siinä ei kuitenkaan ollut, koska sitten se tuki tulee jo maksuun, kun se vuodenvaiheessa katkiaa, niin siinä mielessä se oli mun mielestä se aika kuitenkin melko lyhyt, että jos ajatellaan, että marraskuussa vielä sattuisi vahinkokaritsoita syntymään, niin se on kuitenkin melko äkkiä sitten hoidettava se rekisteröinti. Mutta nimenomaan sen takia, ettei menetä niitä palkkioita. Silloin alkuun tuli niitä palkkiomenetyksiä sen takia just, ja niitä myöhässä tehtyjä ilmoituksia ei sitten voitu hyväksyä siihen, että olisi saanut sen palkkion. Ja kuitenkin kun ajatellaan lammasta ja lammastuotantoa, niin, ja sitä lammastukeekin, niin se ei nyt niin kauhean iso ole, että ne joka pennit mielellään sieltä ottaa pois, mikä sieltä on saatavissa. Ja tämä on yksi semmoinen asia, että josta käydään aina tilojen kanssa välillä keskustelua, tämä, että eläintenpitäjän on pidettävä ajantasaista pitopaikkakohtaista eläinluetteloa. Voi sanoa, että valtaosalla tiloista niin se on se niin sanottu karitsointikirja, tai joku, miksikä, monelta tilalta löytyy semmoinen kirja, jossa on uuhet lueteltu, ja sitten heidän, niiden karitsoinnit laitettu ja siellä karitsojen koronumerot näkyy tai muuta vastaavaa. Että ne tapahtumat on kirjattava sinne paperiseen eläinluetteloon 3. päivänä tapahtumasta. Ja sitten taas sähköisessä, jos ollaan sähköisessä järjestelmässä, että pidetään tilat pitää sähköistä eläinluetteloa, niin silloin se aika on 7 päivää. Ja nimenomaan tässä meidän valvonnassa niin me katsotaan sitä eläinluettelon ajantasaisuutta, että mitenkä se on merkitty esimerkiksi, että onko sinne ne karitsonit merkitty, että pystytään sieltä laskemaan esimerkiksi karitsoiden määrä. No sitten valvontahan on lammaspuolella pääosin tämä paikan päällä suorittavalla valvontaa, eli jossa katsotaan nimenomaan, että on rekisteröitynyt eläintenpitäjäksi lampaita tai vuohia, pitopaikka on rekisteröity, ja lampailla on merkit kunnossa, tapahtumat on ilmoitettu määräajassa rekisteriin, pitopaikasta löytyy se eläinluettelo ja sitten myös ne vapaiden merkkien luettelo. Yleensä me tehdään tämä merkinnän ja varsinainen merkinnän ja rekisterivalvonta niin tukivalvonnan yhteydessä, ja silloin meillä on siellä pöytäkirjaan tulostuu vapaiden merkkien luettelo, että me sitten tsekataan sitä, että onko tilalla vapaita merkkejä käytössä siellä hirveästi vai onko niitä ollenkaan. Esimerkiksi semmoinen tilanne just, että tilalla on vapaat merkkiä jo yhtä, että miten hän aikaa hoitaa sitten seuraavat karitsoinnit, jos niitä ei sitten ole niitä merkkejä siellä tilalla, että pystyisi rekisteröimään ne eläimet. Ja yleisimmät puutteet. Ne puutteet löytyy useasti korvamerkeistä. Että niitä puuttuu korvausmerkkiä yleensä valvonnan yhteydessä sitten joudutaan tilaamaan puolirepullista. Ja sitten valitettavan usein puuttuu myös näitä tapahtumailmoituksia. Ollaan unohdettu joku yksi satsi poistaa. Esimerkiksi niitä karitsoita,
että ne on lähtenyt, taikka sitten just, että niitä on siirretty tilalta tai pitopaikasta toiseen. Ilmoitusviiveet, eli ilmoituksia ei ole tehty määräajassa, ja ajantasainen eläinluettelo, ja sitten nämä rekisteröintivirheet, sukupuoli on katsottu väärin, ikä on virheellinen, että siinä mielessä monesti vasta sitten huomataan, että sukupuoli on väärä, että kun sitä astumusryhmiin laitetaan, että ne olisi kuitenkin ihan hyvä yrittää pitää kuosissa, että koska aina ne virheet jättää jälkensä tuonne rekisteriin, ja sitten kun niitä rekisterivirheitä on, niin mahdollisuus päästä valvontaan niin nousee, sanotaanko näin. Ja sitten nämä valvonnan seuraamukset on hyvin yksiselitteistä, että silloin me kosketaan niihin euroihin. Tukileikkaukset palkkioihin ja merkinnästä ja rekisteröinnistä, kun tulee, se on täydentävien ehtojen valvontaa. Eli se tahtoo sanoa sitä, että jos siellä on vähänkään puutteita, ilmoitusviiveitä, poistoja, ostoja, niin pääsääntöisesti se seuraamus on 3%. Ja se tahtoo sitä, että tämä 3%, että se leikkaa myös niitä peltopuolen tukia. Täydentävien ehtojen seuraamus on siitä rankka, että vaikka virheet on eläinten puolella, niin se painottuu, koskee myös sitten peltopuolen tukia ja sitten vastaavasti myös toisinpäin, että peltopuolen täydentävien ehtojen seuraamus leikkaa myös näitä eläinpuolen tukia. Kansallinen tuki, joka on kuitenkin uhipalkkio, on C-alueella, niin kansallinen tuki, niin siihen se ei koske, se on siitä lohdullinen. Ja sitten eläinten hyvinvointikorvaus on monella lammastilalla, niin siellähän tulee nämä tukiehtopuutteista johtuvat seuraamukset, sekä myös sitten se eläinmäärä voi pienetä niiden hylättyjen eläinten takia. Ja tuossa sitten on uutta ja vanhaa tekniikkaa. Täällä Tammerauno siikaa pieniä merkkejä käsipelissä emännän kanssa, tarkka silmät ja hyvät valot. Mutta sitten tässä päästiin testaamaan viime talvena. Yhdessä lampolassa oli tämä elektroninen lukija. Mutta kyllä siinäkin on melko lähelle lammasta päästävä, eikä laumaluku onnistu. Mutta ihan näppärää, kun vielä oppii, mekin saataisiin toi lukija itsellemme, että pystyttäisiin käyttämään. En tiedä, minkä verran sitä on käytössä. Onko tiloilla käytössä tätä elektronista lukijaa? Siis pitää olla tietenkin digitaaliset korvamerkit. Kyllä, joo. No aika vähän vielä, mutta on joitain isompia tiloja, joilla on käytössä. Vaikea sanoa prosentteja, joitain prosentteja tiloissa. Joo, mutta vähenevissä määrin. Vähemmän on kuitenkin, kun nautapuolella on jo melko hyvin niin kuin painotus ollut siihen. Sitten tuohon keräsin muutamia meidän lammasvalvonnan ihania kuvia. Ihanat kolmoset oli yksi kesä tuolla laitumella. Ja tämä on aina ihana katsoa, kun pikkunen ottaa vähän ruokaa kulukissa. Ja tässä oli yksi hieno pässi. Iso pässi, joka pereytti sarvipäisiä poikia. Tosi suloinen, ei ollut edes äkäinen pässi, mutta melko mahtavan näköinen. Jos laitumella tulisi vastaan, niin voisi vähän niin kuin huokailla syvään. Kiitoksia, tässä tämä. En tiedä, antoiko teille mitään uutta tietoa, ei varmaankaan, koska te olette varmaan konkareita kuitenkin tässä hommassa. On näitä varmasti ihan hyvä kerrota aina välillä kuitenkin. Tuolla on sellainen kysymys, että kun esimerkiksi poikimisilmoitusta tehdään, niin täytyy isän ja emän koko pitkä tunnus kirjoittaa emän ja isän riville, vai enkö osaa käyttää toimintoa niin, että omat eläimet löytyisi listalta niin, että ne vain klikataan listalta. Minulla on vain vähän eläimiä, mutta mietin, että miten isot tilat toimii. Millä varmaan osaa kertoa paremmin, mutta minun käsityksen mukaan sä pystyt valittamaan siitä alasvetovalikosta sen eläimen. Onko näin? Riippuu nyt siitä, että onko kyse ruokaviraston ohjelmasta vai web-lampaasta. Niin, web-lampaassa on kaikki
tilan pässit siellä listassa, jos ne on elossa, mutta sitten jos ne on kuollut tai ne ei ole tilalla, niin sitten niitä ei näy siellä. Mutta Ruokaviraston ohjelmasta mä en osaa nyt sanoa, kun mä en ole sitä hetkeen käyttänyt poikimaan ilmoituksiin. Nyt en muista kuitenkaan. Mehän ei kansa, kun mehän pääsääntöisesti selaillaan sitä, että se on se kyllä. En osaa kyllä tuohon vastata. Tässä mennessä oli nimenomaan, että Ruokaviraston ohjelmasta oli kyse. Mä voin tietysti kysästä sitä ja sitten ilmoittaa tuonne, että saat tuonne varmaan vastauksen sinne sitten tuonne hankkeen sivuille. Vai kuinka käykö niin? No vaikka jos laitan näitä materiaaleja noille osallistujille, niin siihen sähköpostiin. Siihen samaan. Joo. Mä voin kysästä sen tuolta meidän ohjelmatuesta, niin siellä se selviää sitten. Joo, hyvä. Mutta kiitoksia. Voi olisi yksi kysymys vielä. Joo. Kun tuossa oli toi elektronisen merkin luku ja nämä asiat kun kehittyy, niin onko minään instanssissa ollut puhetta, että voisiko olla kehitteillä sillä lailla, että pystyisi niin kuin olla myöskin mikrosiru vaihtoehtona tuossa merkinnässä? Niin kuin hevosilla on. Koska mä ainakin itse ajattelen näin, että harrastelijoille varsinkin, niin se olisi ihan, että vaikka se sitten niin kuin maksaisikin enempi, maksaahan se hevosillakin, niin varmaan niin kuin harrastelijat mieluummin käyttäisivät sitä. Yhdessä vaiheessa ainakin keskusteltiin nautojen osalta siitä, että koska tuottaja itsehän ei voi sitä mikrosirua asentaa, eli sehän on hevosillakin, nehän siellä käy tunnistaja, joka sen laittaa. Joo. Ja niin että se on sen verran kallis systeemi, että tuotantoeläinten kanssa se ei onnistu. Jos ajatellaan kuitenkin toimivaa lampolaa, että musta niin kuin lampoloiden koot on kasvanut viime aikoina tosi paljon. Mä siis niin kuin tarkoitin nimenomaan sitä, harrastelijoille. Että sellaisella, jolla on se 3-4 kuttua, niin ihan mielellään varmaan niin kuin maksaisi sen eläinlääkärikäynnin ja sen sirun hinnan, ihan niin kuin hevosillekin maksetaan, että se olisi vaihtoehtona. Joo, täytyypä laittaa siitä tuonne eläinpuolelle tietoa, että tuonne Vellingin Anssille, että joka kehittää just nimenomaan tämä merkintä- ja rekisteröintipuolta tuolla vanhassa Evirassa. Mä oon ymmärtänyt, että sen takia se mikrosiru ei käy, kun lampaassa ei löydy oikein sellaisia paikkoja, mihin se voisi laittaa, että se ei lähde liikkeelle, kun lammas on, pitää miettiä sitä elintarviketuotantoa niin kuin ensisijaisesti. Mutta sitten niitä on kai olemassa jotain sellaisia poluksia, että se lammas niin kuin nielasi sen tai vuohi, niin se on kai, mutta sitten se lukeminen, että sitten pitäisi olla lukija sillä tuottajalla itselläänkin ilmeisesti. Mutta jos sä aina kysyt. Niin kuin harrastajista kyse, Mä voin tuonne Vellingin Anssille laittaa sitä kysymyksen, että koska he siellä miettii just näitä merkintä- ja rekisteröintiin liittyviä asioita. Joo, hyvä. Kiitos. Mutta minä päästän Millan ääneen. No niin, tänään me punnitaan näitä karitsoita täällä Holpistin lammastilalla. Ja ensin katsotaan uuhen korvanumero ja sen jälkeen karitsoiden sukupuolet. Ja sitten kirjoitetaan tämmöiseen lampolavihkoon ja sen jälkeen laitetaan nuo merkit. Elikkä ensin laitetaan vähän tuommoista desinfiointiainetta noihin korvamerkkeihin. Toi blue spray ei ole niin hyvä, kun se värjää siniseksi, mutta meillä nyt oli sitä tällä kertaa. Ja sitten otetaan se karitsa tuonne kangaskassiin, punnitaan sen 3 päivän paino.
sitten laitetaan korvamerkit. Noin. No nyt, mulla oli toi, mennyt toi mikrofoni pois. Oliko se, saitteko mitään selvää? No, voi katsoa sen sitten myöhemmin. Se tulee hankkeen sivuille vielä tuo video. Sieltä niin, eli siinä oli ajatuksena, että näytetään niinku konkreettisesti sitä, että merkinnästä, lampaiden merkinnästä tämmöinen pieni videopätkä. Mä oon Milla Alanko-Olqvist ja toimin lammasasiantuntijana tuolla Etelä-Pohjanmaan, Keski-Pohjanmaan Etelä-Pohjanmaan, Keski-Pohjanmaan, Keski-Suomi ja Pohjanmaan alueella. Olen ollut täällä töissä semmoisen 17 vuotta. Ensin olin hanketöissä ja sitten olen ollut lammasasiantuntijana. Nyt on sitten vielä lisäksi tuolla ProAgria Keskusten liitollekin näitä valtakunnallisia lammastöitä. Ja että vähän niin kuin työkuvat on vaihtunut, mutta työnantaja on sama, eli toi ProAgria Etelä-Pohjanmaa. Ja meillä on itsellä 200 uutta, että käytännön kokemuksia saa ylläpidettyä siinä. Ja sitten Vuohista, niin on tuossa Vuohiyhdistyksen hallituksessa ja sitä kautta näiden Vuohiasioidenkin kanssa sitten teen jonkun verran töitä. Ja on ollut itsellä siis vanhemmilla oli, eli kotitilalla on ollut yksi vuohi, että on siitäkin sellaista käytännön kokemusta. Mutta nyt tässä on vähän tiukka tämä aikataulu, mutta koitan nyt, mitä Marianne sanot, että kuinka tiiviisti yritetään. Ei se nyt varmaan haittaa, jos muutama minuutin yli menee. Niin, mutta jos jonkun pitää lähteä pois, niin sitten voi tallenteista tarkistaa loput. Joo, ja mä voi olla, että mä hypin tästä joitain dioja yli, että osittain oli niin kuin samojakin, mitä oli tuossa aikaisemmassa esityksessä, mutta kysykää ja keskeyttäkää, jos tulee jotain mieleen. Kyllä sen niin kuin huomaa, että kun tuolla kulkee sekä tiloilla että sitten myös, jos vaikka menee jonnekin kotieläinpihaan tai näkee jonkun valokuvan, niin aina tulee katsottua niitä korvamerkkejä. Ja varsinkin, jos niitä ei ole, niin katsotaan, että tuolla lampalla ei ole korvamerkkejä. Että kyllä tämä niin kuin merkintä ja rekisteröinti on meillä ihan semmoinen perusasia, että tästä pidetään huolta ja huolehditaan. Ja siinä mielessä tämä on tosi niin kuin tärkeä ja ajankohtainen asia. Ja mä nyt annan semmoisia niinku ideoita ja vinkkejä tähän merkintä- ja rekisteröintiin ja eläinten käsittelyyn. Ja yritän nyt vähän tiivistää, että voi näitä materiaaleja sitten myöhemmin vielä katsoa tarkemmin. Ja en laita nyt tuota videokuvaa tähän, kun mä olin tuossa äskeisessä videossa jo, niin enää uudestaan. Eläinten käsittelyssä pitää huomioida se lauma-eläin-asia ja sitten muutenkin semmoiset rauhalliset ja varmat otteet. Ja sitten niin kun villoista ei saa kiskoa, eli se on yksi semmoinen, voi sanoa, että aloittelevan lampaiden käsittelijän virhe, että otetaan helposti niistä villoista kiinni ja jopa nostellaan tai siirrellään eläimiä villoista, mutta se ei ole hyvää eläinten käsittelyä, eli sinne voi tulla vaurioita sinne ihoon, jos vaikka teuraskaritsoita villasta liikutellaan, niin sinne voi tulla vaurioita siihen taljaan ja vuotaan, niin sitten, jotka myöhemmin sitten näkyy. Mutta hetkellisesti voi tietysti ottaa siitä villasta jollakin lailla tasolla kiinni, mutta se ei ole niin kuin sitä jatkuvaa, että sitten nopeasti vaihtaa sen otteen toisenlaiseksi. Ja tuossa kuvassa näkyy, saisin tuosta tuon osallistujaruudun sivun, niin tässä näkyy tämmöinen ote, miten olisi hyvä pitää eläintä kiinni. Eli toinen käsi, tämä mies on, oli meillä pässihuutokaupassa pitämässä eläinten käsittelystä luentoa.
Ja niin leuan alle toinen käsi ja sitten niskan taakse toinen käsi. Ja tällä otteella periaatteessa ilman riimuakin, niin pitäisi pystyä sitä eläintä niikuttelemaan. Toki sitten kun niitä on opetettu, niin ne vielä toimii paremmin, mutta se perusote. Ja periaatteessa sitten niin, että kun laittaa kättä tätä, tässä tapauksessa vasenta kättä alaspäin, eli antaa eläimen laskea sitä päätä, niin se lähtee eteenpäin. Ja sitten kun nostaa sitä eläimen päätä, niin se jarruttaa tai pysäyttää. Eli sillä lailla sitä voisi harjoitella sitä eläimen liikuttelua ja käsittelyä. Ja sitten kaikki aidat ja tämmöiset paimensauvat ja muut tämmöiset apuvälineet, että saa ne eläimet tiiviimmin, että ne ei pääse juoksemaan, niin on tärkeitä siinä, että eläimiä ei juoksuteta, vaan ne otetaan tiiviimpään alueeseen, mistä ne on sitten helpompi ottaa kiinni. Ja sitten paimensauvoja on olemassa ja näin, mutta niitäkään ei välttämättä tarvita, jos saadaan eläimet sillä lailla tiiviisti kasaan. Ja sitten noista korvamerkeistä ja niistä erilaisista malleista oli puhetta. Tässä näkyy nyt vähän niitä vanhojakin merkkejä. Eli yksi semmoinen alkuaikoina oli tämmöinen Alflex-merkki muistaakseni, tämmöinen pitkäliuskanen, niin näitä ei varmasti ole muuta kuin voi olla niillä vanhoilla eläimillä. Tämä on ollut yksi virallinen korvamerkki. Ja sitten tuolla näkyy vähän huonosti, mutta on se alumiinimerkki, joka ei ole siis enää käytössä, mutta niitäkin voi olla näillä vanhemmilla eläimillä. Siitä ei ole niin kauan aikaa, kun ne poistu tästä käytöstä. Alumiinimerkeissä oli se ongelma, että niissä ei ollut sitä tarkistenumeroa, niin se hankaloitti myös niiden käyttöä. Ja sitten niistä kuluu aika nopeasti poiskin noi niin kuin reunat, että varsinkin jos on metalliaitoja, niin se heikensi sitten sen käytettävyyttä. Ja sitten tuossa näkyy alhaalla on kaksi karitsaa, niillä on eri väriset merkit, eli just näitä värejä voi käyttää eri keinoin, tuolla tulee myöhemmin niistä tietoa. Ja sitten jotkut käyttää niin, että myös kirjoittaa näihin merkkeihin sitten lisänumeroita. En tiedä, onko se kuinka virallisesti sallittua, mutta sellaistakin toimintamallia on ollut käytössä. Ei saa sotkea niitä painettuja tietoja, mutta jos siinä on tyhjä kohta, niin siihen on sitten jotkut kirjoittanut. Et esimerkiksi tässä on niin, että on laitettu ensin lovinumerot ja sitten on lisätty noi viralliset EU-korvamerkit, niin sitten tämä lovinumero on kirjoitettu tuohon, tämä niinku käyttökorvanumero. Ja niin se kannattaa ne termit muistaa, että se virallinen EU-tunnus on se FI-numero ja sitten tämä käyttökorvanumero on se lyhyempi korvanumero. Sitten niistä merkkimalleistahan oli tuossa jo aikaisemmin. Mä otin tästä vähän samasta tähän yhden dian, kun täällä oli nyt ihan heinäkuussa 2019, niin on tietoa ollut tästä uudistuksesta, eli siellä on joitain merkkitoimittajia on poistunut markkinoilta, eli nyt tällä hetkellä tämä Stallmestari on sitten se joka ainut Suomessa tällä hetkellä, joka toimittaa näitä korvamerkkejä, ja sitten pihdit pitää muistaa just sen mukaan tilata tai valita, mikä merkki on käytössä, eli se on tärkeä juttu. Ja sitten muutenkin, että ne pihdit on niinku kunnossa. Et joskus nämä mikrolenkki, sitä on seuraavalla sivulla, niin ne merkkipihdit ne saattaa silleen niinku vääntyä tai löystyä. Niin silloin se ei välttämättä kiinnitä kunnolla sitä merkkiä. Eli jos sitä saa kiristettyä, niin kiristä. Jos ei, niin sitten pitää hakea uudet pihdit. Sen näkee siinä, kun sitä merkkiä niin kuin puristaa, niin että osuuko se
se korvan lävistävä osa siihen kohdalle, siihen miten ne sanotaan, naaraspuoli ja urospuoli tästä merkistä, niin sitten, jos ei se osu kohdalle, niin sitten ne on vääntynyt ne pihdit. Mutta mennäänpä tästä eteenpäin, kun tämä oli periaatteessa jo käyty, mutta näitä värejä on ja niitä kannattaa hyödyntää. Se on käytännössä tosi hyödyllistä, että näitä eri värisiä merkkejä tilaa. Henkilökohtaisesti olen sitä mieltä, että korvamerkit mahdollisimman nopeasti sinne korvaan. Se on kaikista niin kuin helpoin systeemi siinä mielessä, että ne sitten on siellä. Että 3 päivän ikäiselle karitsalle heti kun ne siitä yksilökarsinasta otetaan takaisin sinne ryhmäkarsinaan, niin heti korvamerkit. Ja tässä näkyy nyt tämmöinen todella pieni karitsa, niin kuin näkyy, että vesikuppikin on isompi kuin tämä karitsa, niin tännekin on löytynyt korvasta semmoinen paikka, mihin ne merkit on saatu kiinnitettyä. Eli tuo 3 päivän punnituksen iässä, tai siinä kun päästään niin sieltä yksilökarsinasta ryhmäkarsinaan, niin ihan hyvin voi laittaa ne korvamerkit. Toki jos se korva on semmoinen pikkurillin kokoinen, todella pieni auhut, niin silloin se on aika inhottava laittaa sitä siihen, mutta siinä tapauksessa voi sitten miettiä, että voiko sitä merkitä sitä eläintä väliaikaisesti jollain muulla merkillä, esimerkiksi jollain merkintäspreillä, tai jos se muuten sitten voi tunnistaa, että kaikilla muilla on merkit paitsi sillä yhdellä, niin laittaa sitten sille sitten myöhemmin. Sitten yksi vaihtoehto on, että siinä kun vaikka vierotetaan tai tehdään 6 viikon punnituksia, niin merkitään. Sehän olisi mahdollista, että laittaisiin vaikka ensin vaikka lovimerkit, noi korvalovet ja sitten myöhemmin nämä viralliset korvamerkit. Että tässä tietysti olisi sitten se, että tietää sitten ehkä jo paremmin, että ketä jätetään eloon ja ketä sitten on niin kuin teuraskasvatukseen, niin siinä mielessä se voisi olla yksi vaihtoehto. Ja sitten voi miettiä, että laittaako sekä uhikaritsoille että pässikaritsoille kaikille ne 2 merkkiä, vai laittaisiko uhikaritsoille 2 merkkiä, koska on todennäköistä, että uhikaritsoista valitaan niitä pitoeläimiä. Ja jos on todennäköistä, että pässit lähtee teuraaksi kaikki pässikaritsat, niin laittaisi niille sen 1 merkin. Mutta sitten siinä tilanteessa, jos pässikaritsailta putoaa se korvamerkki, niin se on hankala, jos niillä ei ole sitten sitä 2 merkkiä. Että periaatteessa sittenhän pitää käydä läpi kaikki pässit, että tietää, kuka se on, jolta puuttuu se 1 merkki. Eli ainakin isommassa katraassa niin laittaisiin kaikille 2 merkkiä, että on se toinen merkki siellä sitten varalta, jos 1 putoaa. Ja sitten tämä kuva on lähinnä sen takia, että tietysti on mahdollista, että laittaisi vaikka 4 kuukauden iässä ne korvamerkit, koska siinä on se 6 kuukautta aikaa, niin on erilaisia näitä vaakasysteemeitä tai tämmöisiä, mihin salampaan pään kiinnitettyä, niin tämmöisiä laitteita, missä sitten voisi laittaa ne merkit. Eli se olisi yksi vaihtoehto. Mutta silloin ne on niin kuin paksummat ja kovemmat ne eläimen korvat silloin. Että mun mielestä helpommalla pääsee, jos laittaa ne, sanotaanko, että viimeistään tuossa 2 kuukauden siinä vierotuksen yhteydessä. Ja todennäköistä, jos on, että ne lähtee just jonnekin kesälaitumelle, niin silloinhan tulee se pitopaikan siirto, ja silloin niillä pitää olla ne merkit. Sitten tästä, kun oli puhetta, että jos ne merkit putoaa tai repeää, niin mitä sitten? Niin tässä nyt näkyy niitä riekalekorvia. Siellä on yhdeltä revennyt korva.
Mutta tässä tapauksessa niin tänne mä laittasin silti niin joko tuonne ylös tai toi, no toi alaosa ei ole niin ehjä, mutta mä laittasin tonne. Tällä on sen verran isot korot, että tälle pystyisi vielä laittamaan sitten merkin. Mutta se, että miksi se merkki putoaa, niin siitäkin voi sitten niin kuin miettiä, että onko se alun perin laitettu jotenkin väärään kohtaan. Että tässä ainakin tapauksessa näyttäisi, että tämä merkki on hyvässä paikassa, että se on riittävän lähellä tätä päätä ja aika keskellä tuota korvaa. Että tässä tapauksessa niin ei ole varmasti ollut siitä kyse, että se on nyt tarttunut kiinni johonkin. Niin tässä on nyt sitten semmoisia ajatuksia, minkä takia ne merkit, tai mikä voi vaikuttaa merkkien pysymiseen. Eli se merkin kiinnityskohta, että se on sen korvan keskikohdasta lähemmäs sitä eläimen päätä. Eli se ei ole siellä korvan niin kuin reunassa, vaan se on siellä niin kuin eläimen pään puolella. Ja sitten vielä katsoa sen, että se ei olisi semmoinen ihan kaareva se kohta, vaan se olisi aika suora kohta, mihin se merkin laittaa. Eli se, niin kuin tuolla jossain kuvassa näkyikin, niin se korvamerkki voidaan laittaa korvan niin kuin yläpuolelle tai alapuolelle. Jos on tämmöinen mikrolenkki, niin silloinhan se pitää valita, että tuleeko se yläosaan vai alaosaan sitä korvaa. Mutta sitten pitää miettiä, että esimerkiksi vaakassa, jos vaakassa luetaan numeroita sieltä yläpuolelta, niin silloin se on parempi olla siinä korvan yläosassa se merkki. Mutta sitten jos vaikka laitumella haluaa katsoa sieltä edestä niitä lampaiden numeroita, niin silloin se olisi hyvä olla se siellä alapuolella. Eli se riippuu siitä tavallaan käyttötarkoituksesta, että missä kohdassa se olisi, kummalla osalla se olisi hyvä olla. Mutta sitten nämä, mitkä ei ole lenkkimallisia, niin niissähän sitten se pyörii eri suuntiin. Eli silloin se merkin niin kuin kiinnityskohta on vaan, että lähelle sitä päätä, eläimen päätä, niin se on vähän enemmän suojassa siellä niiden niin kuin jänteiden väliin, korvajänteiden väliin. Ja sitten jos on se lenkkimalli, niin siinä pitää huomioida se korvan kasvuvara, eli ettei laita liian tiiviisti sitä, vaan jättää siihen vähän tilaa sille korvalle kasvaa, koska sitten jos se alkaa korva kasvaa isommaksi, niin sehän saattaa just tulehtua silloin, jos se ärsyttää se merkki koko ajan sitä koloa tai sitä reikää, mikä siinä on. Ja sitten jos on tämmöisiä ruokintahäkkejä, mitkä on se oikein niin kuin ritilätyyppisiä, niin niihin voi helposti jäädä. Ja sitten verkkoaitoihin laitumella, jos te syö sieltä aidan niin kuin välistä, niin siinä on yksi riski. Sitten jos on vesipisteissä semmoisia suojuksia, niin semmoisissa paikoissa, tai jos lampaat niin kuin ryntäilee lähemmäs toisiaan, niin siinä helpommin. Ja metsälaitumella, jos on tämmöistä vähän ryteikköä, niin sinne ehkä helpommin niitä sitten voi jäädä. Laitumella riittävästi syötävää, ja sitten just sisäruokinnassa, että niitä ruokintapaikkoja on riittävästi, että siellä on tilaa, niin ne ei sitten ryntäile ja ole tungoksessa niin paljon, niin ei niin helposti irtoa ne merkit. Oli se sitten lammas tai vuohi. Ja sitten jos näitä aina joskus tulee, että tulehtuu se korva, niin varsinkin karitsoilla niin se kuivitus on tärkeä, että ne ei ole niin kuin märässä ja kosteessa ja likasessa ne eläimet, vaan että siellä on hyvä se kuivitus. Ja sitten siinä kun laittaa sen merkin, niin ohjeessa ei sanota mitään, että voisi käyttää sitä desinfiointiainetta, mutta se on ihan hyvä siinä laittaa joku desinfiointiaine siihen, suihkauttaa tai kastaa niin siihen merkin päähän, mikä lävistää sen korvan, niin saattaa vähentää sitä riskiä, että tulee joku tulehdus sen merkin kautta. Ja sitten, jos on oikein märkä laidun, tai siis märkä kesä, että alkukesästä jo sataa paljon ja
sitten on joutunut just laittamaan ne korvamerkit juuri silloin niihin korviin, niin, niin se on, on riski, että siinähän on tuota tetanusriski ja sitten voi noita verikorvia tulla ja märkiviä korvia. No oikeastaan se ei liity, toi verikorva ei liity tuohon laitumeen, vaan se on yleensä, jos se eläin lyö sen korvan johonkin, niin silloin. Mutta että tota, siinä mielessä se olisi parempi, että ne korvamerkit kiinnitettäisiin muuloin kuin just silloin, vaikka sanotaanko kesähelteillä, jos heinäkuussa laittaa korvamerkit, niin on isompi riski, että siihen tulee haavaan joku tulehdus. Mutta jos kuitenkin käy niin, että se korva tulehtuu, niin sitä voisi yrittää ensin jotenkin putsata, suihkuttaa jotain desinfiointiainetta ja semmoista, mikä kuivattaa sitä haavaa, ettei vaikka kärpäset sitten siellä muhi. Mutta sitten jos se on paha se tulehdus, niin se merkki voidaan joutua poistamaan, mutta sitten se pitää silti olla tunnistettavissa se eläin. Ja toivotaan, että silloin on siellä toisessa korvassa merkki jo olemassa. Ja sitten tilataan se korvausmerkki ja kiinnitetään, jos siinä korvassa on joku kohta, mihin sen pystyy laittamaan. Mutta jos ei pysty, jos esimerkiksi on verikorva tullut, niin silloin se voi olla parempi sitten, että ei laita sitä merkkiä. Ja sitten kirjoitetaan sinne eläimen tietoihin, että korva on viattunut. Onko tästä kysyttävää? Ellei, niin jatketaan. Marianne varmaan kysyy, jos tulee, koska mä en nyt näe sitä chattia. Joo, ei ole tullut nyt chattia mitään. Joo. No sitten tässä tulee näitä vinkkejä näistä miten voisi käyttää näitä erivärisiä. Niin toi on aika hyvä ensimmäinen mun mielestä, mitä kannattaa hyödyntää, niin uhi- ja pässikaritsoille eriväriset merkit. Jos vaikka pässikaritsa hyppää karsinasta toiseen, karku teille lähtee, niin sitten heti se löytyy helposti sieltä, että hei, miksi tuolla on tuommoinen pässi, jolla on noi keltaiset tai tuommoinen lammas, jolla on keltaiset merkit. Eli siinä se on tosi kätevä. Eli sitä mä kyllä suosittelen kaikille, että ainakin uhi- ja pässikaritsoille eriväriset merkit. Mutta pitää olla vaan tarkkana sitten siinä, kun kiinnittää niitä merkkejä, että katsoo huolellisesti sen sukupuolen. Koska muuten tietysti siitä ei ole hyötyä, jos se on siinä alussa laitettu väärin se merkki. No sitten uhikaritsoille just heti 2 merkkiä, pässeille 1, siitä mä jo sanoin aikaisemmin. Sitten eri roduilla, jos samalla tilalla on eri rotuja, niin voi olla eri värisiä. Tässä on tämä meidän systeemi, eli sininen Suomen lampaalle, keltainen tekselille ja vihreä risteytyksille. Meillä on itse asiassa on niin oranssi tekselillä, siinä on nyt väärin, mutta kuitenkin, että joku tällainen, että eri värit eri roduille, niin näkee heti sitten siitä. Tai sitten jotkut on käyttänyt tämmöistä, että eri vuonna syntyneet karitsat merkitään eri värisillä merkeillä. Tietysti voi olla sitten vaikea arvioida sitä, että montako karitsaa syntyy, mutta sitten se pitää vaan tilata arviolta sen mukaan, että mikä se olisi se karitsamäärä. Ja niinhän ne kannattaa hyvissä ajoin tilatakin, että on sitten silloin kun se karitsointi alkaa, niin ne merkit eikä sitten vasta kun karitsointi on ollut ohi, niin sen jälkeen tulee ne korvamerkit. Ja sitten eri sukulinjan uhille eri väriset merkit. Tämä on ainakin tuolla Keski-Pohjanmaalla jollakin asiakastiloilla käytössä. Eli pässin mukaan laitetaan merkit uhikaritsoille, niin sitten voidaan astutusryhmien teossa niin kuin hyödyntää sitä. Näkee heti, että joo, tämä on tätä sukulinjaa. Sitten tässä on nyt näitä, että ihan tällaisia käytännön juttuja, niin kuin jo sanoin, että mä laittaisin heti pienille karitsoille merkit, niin että siellä ei ole sitten useampaa eri numeroa, että jos olisi vaikka lovi plus käyttökorva plus FI-tunnus, niin yhdellä eläimellä voisi olla 3 numeroa, niin se ei ole ehkä niin kuin tarkoituksenmukaista, se tekee vaan vähän monimutkaiseksi koko systeemin. Ja sitten siitä tietysti tulee lisätyötä ja lisäkustannuksia, jos useampaan kertaan niitä sitten laitetaan. Mutta se on jokaisen oma valinta, koska siinä on se
uuden kuukauden ilmoitus- ja rekisteröintiaika. Sitten uuhikaritsoille just molempiin korviin. Joo, mutta sitten tuo viimeinen, että merkeissä olevien numeroiden lukemisessa pitää olla tarkkana, eli joissakin väreissä näkyy vähän huonommin, eli nämä tummat värit, vaikka liila ja sininen, niin niissä näkyy vähän huonommin ne numerot, eli siinä varsinkin on niinku oltava erityisen tarkka, että keltaisessa ja valkoisessa näkyy tosi hyvin noi numerot, niin se on niinku siinä mielessä hyvä väri. Olikohan tästä? Että mulle tuli joku juttu mieleen, mutta nyt mä en just muista sitä. Joo, no katsotaan, jos sitten myöhemmin tulee keskustelussa. Ja vuohista otin tähän ihan oman dian vielä tähän loppuun sitä varten, että vuohet on samat säännökset ja määräykset koskee kuin lampaita. Mutta se, mitä mäkin olen noita vuohia oltiin yhdellä tilalla merkittiin, punnittiin ja merkittiin, niin oli just joku punnitusjuttu ja niitä merkittiin, niin ne huutaa välillä aika kova, kun niille laittaa ne merkit. Ne on vähän erilaisia, niin kuin lampaat vaan on, jaha, napsahti tuonne korvamerkkiin, vähän voi säikähtää, mutta vuohet niin kuin käyttäytyy voimakkaammin siinä, että ne kilit sillä lailla määkäsee oikein kunnolla. Mutta että suurin osa, no näitä molempia merkkimalleja on käytössä, että toi mikrolenkki on siitä kätevä, kun se on pienempi ja se on ehkä niin kuin vähän enemmän suojassa tuolla tota korvien suojassa. Mutta sitten toisaalta tämä on hankala, kun tässä on ne pienellä ne numerot, eli sitten myöhemmin, kun ne eläimet on isoja, niin sitten nämä tota minikompimerkit on paremmat, koska tässä on isolla ne numerot, niin sitten jos vaikka olisi joku mittalypsy tai joku semmoinen toimenpide, niin näkisi paremmin niin kuin lukee, kun edellyttää, että ne on puhtaita. Sitten tuolla ulkomailla on käytössä tämmöisiä jalkamerkkejä, mutta nämä ei ole Suomessa virallisesti hyväksyttyjä, mutta näitä voi erilaisia tällaisia lisämerkkejä voisi käyttää sitten, jos tehdään vaikka mittalypsyä, koska kun se vuohi seisoo täällä parressa, niin se on hankala nähdä tänne tuota korviin asti, niin näitä voisi niin kuin semmoisena tunnisteina sitten käyttää, mutta ne ei ole tosiaan virallisesti hyväksyttyjä. Mitäs muuta? Näistä voisi erikseen ihan samalla tavalla laittaisin, että heti pienenä ne merkit korvaa ja se on sitten siinä. Toki sitten niitä voi niinku pudota helpommin, jos ne järsii niitä tai jää jonnekin väliin, siis johonkin tämmöisiin laitteisiin, rypsyasemalle tai johonkin aitoihin, kun ne on aika vilkkaita ne vuohet. Sitten oli puhe niistä virheistä, eli siis siinä kun eläimiä rekisteröidään, niin voi tulla sellaisia virheitä tallentajalle. Eli siis ihan voi tapahtua niin, että itse vahingossa valitsee väärän syntymäpäivän tai menee vahingossa sukupuoli väärin tai tallentaa jollekin uudelle kaksi karitsaa, kun sille olikin kolme. Että silloin sit niitä pitäisi heti laittaa itselle niihin muistiinpanoihin ylös, että tässä tuli virhe, ja sitten ilmoittaa molempiin, jos on veflammasia tai vepuohi asiakas, niin ilmoittaa sekä tänne tuotosseurannan asiakaspalveluun ja myös tänne Ruokaviraston lammas- ja vuohirekisteriin, koska ne pitää korjata ne tiedot molempiin rekistereihin. Jos ne korjataan vain yhteen, niin silloin on se vaara, että se sitten kun tapahtuu joka yö semmoinen synkronointi täällä tuotosseurantaohjelmasta tulee joka yö semmoinen synkronointi ajo tänne Ruokaviraston rekisteriin, niin jos ne on korjattu tänne tuotosseurantaan, mutta ei Ruokavirastoon, niin se Ruokaviraston rekisterin jälkeen tämän synkronoinnin jälkeen se muuttaa ne sitten
Ruokaviraston mukaan. Eli oletuksena on, että Ruokaviraston rekisteri on niin kuin oikeassa ensisijaisesti. Eli jos on sukupuoli vaihdettu toiseen, mutta ei toiseen, niin se ei korjaannu. Eli joissain monissa tapauksissa ne pitää niin kuin tietokantoihin korjata, tehdä suoraan sinne tietokantaan ne korjaukset, eikä niin kuin varsinaisesti siihen ohjelman näytölle. Niin sen takia. Ja sitten monen, uskokaa tai jälkeen, niin monenlaisia sotkuja on tapahtunut ja me autetaan niiden sitten selvityksessä ja yritetään tuottajan kanssa saada ne asiat kuntoon. Että näihin on jonkun verran sitten käytetty myös sitä neuvorahaa. Siellä on se merkintä ja rekisteröinti vaihtoehtona, niin sitä voidaan sitten hyödyntää, jos tulee jotain semmoisia selvityksiä näihin liittyen. Mutta siinä oli niin kuin se, mitä mä olin ajatellut, näitä käytännön vinkkejä, ja nyt ollaan vähän vielä aikataulustakin jäljessä, tai niin kuin aikakin on mennyt, niin tuleeko jotain kysymyksiä vielä? Täällä on chatissa, että miten on helpoin tapa kautta väline poistaa merkki? Semmoisilla pihdeillä, mikähän ne on, semmoiset niin kuin leikkurit, mikä leikkaa poikki sen. Eli että semmoiset pihdit, että saa sen sinne korva- ja korvamerkin väliin. Siinä toinen pitää kunnolla kiinni ja toinen sitten leikkaa sen poikki. Se voi olla aika vaikeaa, varsinkin jos on se verikorva, niin silloin se on tosi vaikea saada. Mutta jos on normaali se tilanne, niin sitten sen saa. Mutta se pitää saada poikki sieltä, just se piikki, joka on sen korvan sisällä, niin se piikin, kun saa poikki, niin sitten se merkki lähtee. Ja sen unohdin sanoa, että jos merkki on myös vioittunut, että joskus on käynyt niin, että se merkki on murtunut niin, että toinen, jos on tämä vaikka minikompi, niin että se merkki on vielä korvassa, mutta siitä on se toinen puolikas, se toinen lätkä on pudonnut, niin silloinkin pitäisi tilata korvausmerkki, koska silloinhan siinä toisella osalla ei näy enää sitä korvanumeroa. Mutta jos ei tule muita kysymyksiä, niin mun puolesta, niin oikein hyvää kesää kaikille ja tulkaa hankkeen koulutukseen, kun nyt on tällainen tilaisuus.